Ja nyt on se upsi. Power Wave Breast Gate. Joo, siinä on outputtia ja batteri valoa liittyy. Tarkoittaako se, että se lataa tai jotain? Ja sitten kun täällä takana ei oo muuta kuin tuommoiset nuo outputit ja mulla ei tuommoista ainutkaan johtua, niin mä se sääji siihen tämmöseen johon pätkään, joka tulee sieltä sisältä näin. Ja se toimii, mä sitä hiustin kuivalla tuossa testas, että mulla oli nyt muuta tässä kuin Dinaus 3, mutta laitetaanpa tämä nyt tänne kiinni. Ja tällä se saa mitään. Hiusten kuivailla vittu, niin se pian piipittää näyttää, että on kontrapaari. Mun pitää vielä mitata, että tulee ihan noin maitoskohti tuossa. Tässä on vielä lennetus. Saakaa mulle, miten nämä napit tekee? Se on varmaan sammuu sitten. Sama nappauttaako se vai pitääkö pohjoisin, niin se vaan piippaa. Joo, piipi. Se tuosta nopeista ei mä keksy siellä muuta vaihtoehtoa kuin poistaa piipityksen. Piipityksen, käynnissä jo piipityksen poisto. Ja tuulettimen laakeri pitää aivan saatana muista ääntä. Tuo rrrr kuuluu. Saakaa kapasitoriin käy, kun se on. Mutta voi vittu tuo tuulettimen kanssa. Sen mä kyllä laitan siihen joku saatana perkelee huipputuulettimen. Tai juu. Kiitos lahjoituksesta. Te upsi. Vitte. Vittu jotain systeemiä perkelee.